ahvenen möllykkä. Ho! Oho! Siellä on taas the little guy. Rauhoituppas nytten, niin minä Tästäs not irti. Tää onko sulla? Nois. Oho! Se on ihan komia affe. Ihan komien kokoinen affe. Oho! Ja järvihaaki vähän. Jokihaavassa on tuossa vähän virrettä. Ihan komme. Jokihaaki. Päästä tähän uimaan, kaveri. Oho. Nyt kyllä on kyllä hauki. Mitenkä se onkin? No on se ihan. Semmonen kaveri. Ai. Sinne lähti. Siellä on tuossa Mikadon nihon tuossa kiinni tällä kertaa. Ihan on tuosta huulesta jää kiinni pikkusen. Oho! Mitä helvettiä! Minä tässä testaan tällä uintia, niin tällä haavet hyökkää lökin. Rupesin kahtomaan tässä tätä leijosta, niin haaki koettaa käydä kimppu. Kato haaki tuossa tiellä. Tämä on paremman kokoinen. On. Katsokaa, mikä mökkylä. On nyt. Sieltä iski haaki nyt tuossa. Elikkä ei mitta, suosittelen kaikille jikaasta koettakkeen ja testalkkeen, niin miltä se laji tuntuu. Se on erittäin mukava harrastus. Siellähän on virkeä haaki. Tässä tämä jokihaki on vaan virkeä kaveri. Mietti, että siinä olisi joku 10 kilon mötikki, että mitenkä se sanoo, mitä se sanoo. Tästä aina katsotaan, minä katson ensin, että mitenkä, mistä kala on kiinni. Nyt se on leukapillistä tulla, niin nyt se on ihan nätisti kiinni. Niin siitä vaan pihellä kiinni ja ei kun kalaa takaisin. Näin. No niin, otettapas tässä nyt vähän tätä jikaasopettelua ja minä näytän miten se homma toimii. Ja ensinnäkin sitten välineestä niin kevyt vapaa
ikivapaa pitää olla. Ja siinä kuitusiima. Mulla on 014 ne kuitusiima Mikadon Nihonto Octopride siima ja silloin siinä on tuntuma hyvä. Sillä tuntuu pienemmänkin tärpi kuin se kala iskee. Ja homma lähtee liikkeelle hetettä. Iki vette. Ja nyt odotetaan ensimmäisenä, että se laskeutuu pohjiin. Ja se nähdään siimasta sitten, kun se siima löystyy tuossa. Nyt on jiki pohjassa. 1, 2, 3 kellasta. Tuossa odotetaan, että se vaijuu tuossa pohjiin. Nyt ja 1, 2. 2 tai 3 pyöräytystä aina. Sitten odotetaan aina, että mennään pohja ja uudestaan 2 tai 3 pyöräytystä. Siinä kun jikkaillaan, niin siinä jos jossain vaiheessa silloin esimerkiksi kun tuo jiki on laskemassa pohjaan, niin jos tuo siima heilahtaa suuntaan toiseen, pikkusenkaan heilahtaa, niin silloin heti vaan ylös. Noppeen nosto ylös. Ja sillä saattaa silloin olla niin semmonen pikku tärppi, mikä ihan tänne vappaasti tulee, että se sillä siimassa näkyy silloin. Niin silloin vaan noppeen nosto ylöspäin. Niin silloin se kala tarttuu kiinni. Sitten tietenkin kun ja sitten muuten kun tärppi tullo, niin ylöspäin vaan ja ruppee kellomaan. No paikka nosto vaan ylöspäin ja ruppee kellomaan. Ja sen, noin yksinkertaista se jikas on ja suosittelen kaikkia koettamaan, ketkä ei ole koettanut. Niin kevyet vehkeet ja näin, niin ei tarvi haaki olla isokka, niin se tuntuu mukavalta sille vavaan piässä, kun se temmelittää. Ahaa. Onpa pikku haaki. Nyt meillä on tässä Spin to Pay Flash. Katsokaa kuin pieni kaveri. Elikkä mulla on tässä nyt Spin to Pay Flash. Se Spin to Pay Flash on tämän näköinen. Musta hoppee. Punaiset silmät. Se matkii ihan, se on ihan kuin joku särkikala. Särkikala ja tällä vaan vetelee jikas tyylillä. Ihan niinku jikkaus. Välillä pomputtaa vähän. Tuollaan pompottelua. Tuommoista pomppuliikettä tekee. Nostelua vavaalla. Mutta kuitenkin niin kuin sillä periaatteella niin kuin jikaa tätä pohjoa pitkin. Niin tähän ottaa kansa haaki, ahven, kuhaa kaikki kalat. Että Sieltä hauki takaisin ja sillä on hauki. Ja flässi iski tuossa. Sinne se lähti hauki. Sieltä tuas. Sitten Spin to Pay Flashia ihan pohjasta. Ihan pohjasta otti. Anno vaan flashin valua pohja ja papam. Semmonen kaveri.